Hei, tarkastellaan seuraavassa valon taittumista eri materiaalien rajapinnoilla. Ensinnäkin muistetaan, että kun valo liikkuu materiaalissa, niin se liikkuu siellä vähän hitaampaa mitä tyhjössä. Tyhjössä valon nopeus c on noin 300 000 kilometriä sekunnissa, ja materiaalissa sen nopeus pienenee tekijällä n. N on siis materiaalille ominainen vakio, joka on suurempi kuin 1, tai vähintään yhtä suuri kuin 1, ja tyypillisesti jotain 1 ja 2 välillä. Ilmalle taitekerroin on lähes 1, ja tämmöisille tyypillisille läpinäkyville aineille, niin kuin lasi ja vesi, se on jotain 1 ja 2 välillä. Tämän taitekertoimen yhteydessä puhutaan myös optisesta tiheydestä, eli kun n taitekerroin on suuri, niin materiaali on optisesti tiheä, ja kun n on pieni, niin se on optisesti harvaa. Ja tämän kaavan ja aaltoyhtälön avulla saadaan myös, että se aallon pituus sille valolle, joka saapuu materiaaliin tai materiaalissa menee, niin on n verran pienempi, tai tekijällä n pienempi kuin mitä aallon pituus olisi vastaavalle säteilylle vakuumissa eli tyhjössä. Ja muistetaan vielä, että kun valo saapuu aineiden rajapintaan ja etenee toisen materiaaliin, niin sen valon aallon taajuus säilyy, niin kuin kaikkien aaltoliikkeiden taajuudet säilyvät rajapintojen yli mentäessä. Aallon pituus muuttuu, mutta taajuus säilyy. Tarkastellaan nyt, miten valo taittuu tullessaan kahden optisesti erilaisen materiaalin rajapintaan. Eli tarkastellaan valonsädekimppua, joka tulee yhdensuuntaisena täältä materiaalista, jonka taitekerroin on n1. Tarkastellaan kahta sädettä, jotka tulevat tähän pisteeseen ja tuohon pisteeseen. Tulokulma θ1 on tuolla, ja se mitataan niin kuin aina pinnan normaalin suhteen. Koska nämä valonsäteet A ja B ovat yhdensuuntaisia tullessaan rajapintaan, niin niiden täytyy olla yhdensuuntaisia myös poistuessaan rajapinnasta. Ja senpä vuoksi sinä aikana, kun tämä valonsäde osuu tuohon rajapintaan ja etenee materiaalissa 2 tähän pisteeseen, niin tämä valonsäde etenee tästä pisteestä tähän pisteeseen, koska tästä pisteestä valonsäde B ja tästä pisteestä valonsäde A etenevät edelleen yhdensuuntaisena materiaaliin 2. Eli se aika, minkä valonsäde A viettää mennessään täältä tänne, eli delta TA, täytyy olla sama kuin se aika, minkä valonsäde B viettää mennessään täältä tänne. Nämä ajat saadaan kaavasta matka jaettuna nopeudella, ja nämä matkat saadaan tunnistamalla, että tämä tulokulma θ1 on sama kuin tuo kulma tuolla, ja taipumiskulma θ2 on myös sama kulma täällä kuin se on täällä. Ja tästä saadaan niin kutsuttu Snellin laki, eli taittumislaki, joka antaa sitten tämän taittumiskulman θ2, kun me tiedetään tulokulma θ1 ja näiden materiaalien optiset tiheydet, eli taitekertoimet. Tämä kaava johdettiin siten, että se valo tulee täältä vasemmalta ja menee tänne oikealle, mutta itse asiassa tämä kaava pitää paikkaansa tietysti valon menosuunnasta riippumatta. Tästä taittumislaista saadaan muun muassa seuraavat tulokset, jotka on tämmöisiä hyviä nyrkkisääntöjä, jotka on hyvä muistaa. Eli jos valo tulee optisesti harvemmasta materiaalista ja menee optisesti tiheämpään, niin se taipuu kohti normaalia. Eli tämä taitekulma θ2 on pienempi kuin tulokulma θ1. Ja vastaavasti, kun valo etenee optisesti tiheämmästä aineesta optisesti harvempaan, niin silloin tämä valo taipuu pois päin normaalista, eli taitekulma θ2 on suurempi kuin tulokulma θ1. Erityisen kiinnostava tilanne on silloin, kun valo etenee optisesti
tiheämmästä aineesta harvempaan aineeseen, koska tällöinhän taitekulma oli suurempi kuin tulokulma, eli valo taittuu poispäin normaalista. Taittumislaista saadaan, että tämä taittumiskulma θ2 voi ääritapauksessa mennä tämän rajapinnan suuntaiseksi. No jos tämä tulokulma edelleen kasvaa tästä tilanteesta, niin tämä valo ei enää etene tänne harvempaan aineeseen, vaan se kokonaisheijastuu täysin 100% takaisin tänne optisesti tiheämpään aineeseen siten, että tämä tulokulma on täsmälleen sama kuin tämä heijastuskulma aivan niin kuin normaalissa heijastumisessa. Eli rajatapauksessa Snellin laista saadaan oikealle puolelle pelkkä n2, kun tämä θ1 on kriittinen rajakulma, joka saadaan ratkaisemalla tästä yhtälöstä suoraan. Eli kun valo menee tiheämmästä harvempaan aineeseen ja tulokulma on suurempi kuin tämä kriittinen kokonaisheijastuksen rajakulma, niin se valo kokonaisheijastuu eikä etene tänne optisesti harvempaan aineeseen. Kun tulokulma on pienempi kuin tämä rajakulma, niin se taittuu normaalisti ja etenee tänne harvempaan aineeseen. Kokonaisheijastusta siis ei voi tapahtua, kun mennään harvemmasta tiheämpään aineeseen, mikä näkee tästä kaavastakin, eli jos se aine, johon mennään, eli n2 on suurempi kuin n1, eli se aine, josta tullaan, niin tämä käänteisen sinin argumentti on suurempi kuin 1, eikä tämä kaava anna reaalista ratkaisua tälle rajakulmalle. Esimerkiksi kun valo tulee vedestä ilmaan, niin tämä kokonaisheijastuksen rajakulma on 49 astetta, mikä tarkoittaa sitä, että jos katsotaan ylöspäin veden pohjalta, niin me voidaan nähdä ainoastaan 98 asteen pyöreän aukon tässä yläpuolella. Tietysti se aukko sisältää koko tämän yläpuolisen näkymän, mutta sen aukon koko on vain 98 astetta. Jos tarkastellaan suuremmassa kulmassa, niin me nähdään asioita sitten, jotka on heijastunut sieltä vedestä. Toinen esimerkki on lasin ja ilman välinen rajakulma on 42 astetta, minkä ansiosta lasia voidaan käyttää prismoissa, eli prisman kulmat täällä on 45 astetta, kun valo tulee suorakulmassa tähän prismaan nähden, niin se tulokulma täällä on 45 astetta, mikä on suurempi kuin tämä 42 astetta rajakulma, eli se heijastuu 100% tästä lasin ja ilman rajapinnasta hyvin tehokkaasti, ja tämän vuoksi lasista voidaan tehdä hyvin tehokkaita prismoja. Ja vielä on hyvä mainita dispersioilmiö, eli valon taitekerroin eri materiaalissa riippuu hieman myös sen valon taajuudesta eli aallonpituudesta, usein siten, että jos valon taajuus on korkeampi eli aallonpituus lyhyempi, niin tämä taitekerroin on hieman isompi. Ja taittumiselle se tarkoittaa sitä, että lyhyempi aallonpituiset valoaallot usein taittuvat hieman enemmän kuin valo, jolla on pidempi aallonpituus. Ja tähän loppuu vielä huomio siitä, että vaikka meillä olisi hyvin monimutkainen linssijärjestelmä, jossa meillä on eri kaarevuuksia, eri materiaalia, näillä eri pinnotteita, niin periaatteessa hyvinkin monimutkainen kuvan muodostuminen monimutkaisella linssisysteemillä voidaan redusoida fysiikan kannalta yhdeksi ainoaksi laiksi, eli taittumislaiksi. Kaikki loppu on vain geometriaa.